tosi pitkä aika. Laitatko tän siihen vlogiin? Joo. Vähän silleen niinku... No, toivottavasti se helpottaa siinä. Joo. How are we doing? Pretty good. Enjoy my beer drink. Beer drink? This is a children's beer drink. Teddy bear. Yeah, it's a teddy bear drink. Yes. It's a very good teddy bear drink. Guten Morgen. Guten Morgen. Guten Morgen. Now we arrive and only half an hour late. To Meri Helmi. I bet the guys are already here. Yeah, they are, and tent is up apparently. So we can start building courses. Oi maa! Suomi, synnyin maa! Ja rohkeasti! Voi sana kultainen, ei laksoa, ei kukkula, ei vettä rantaa, rakkapaa, vaan kotimaa tää pohjoinen! Soi sana kultainen. Vinto. Kymppinen. Huhhuh. Maalissa kuitenkin. No. Aikaa jäi 24 sekuntia. No. 24 sekuntia. Seiskona tyttö. Oho! Olla ja bonus. Ai. Taistele maaliin. Yes. Lähtöfiilikset. Katsotaan, ei oo helppo rata. Tomi varu. Seiska läpi ja muu. Oi! ahnesika. Joo, mä sitä katoin. Lähti pelaamaan. Valuu kyllä pyörä. No. Oli hieno. Molemmat. No, progress. Maaliin! Yeah. So the competition is on this halfway. It's raining at the moment and soon we are starting to drive the pro class. Unfortunately, two of the drivers have missed out the competition, so there's only 6 of us. But it should be fun anyways, if this rain stops. But already you can see it looking pretty slippery. But yeah, performance scale was good. There was equal courses to all of the drivers, because there was only light rain at some points and the rocks really didn't get that slippery. But now we start with the pro. Se voi olla just ja just maa. Sillä saisi tottauksen herraa. Mitä tuntuu ennen ekaa suoritusta? Pelottaa taas. Sami näytti äsken, että miten ajetaan, niin hommat hoituu. Joo. Hommat hoituu. Tuomashan on veteraani näissä. Vaikka mä siltä näyttääkin. Älä anna suorituksen hämätä. Ampiainen nousee. Tuolta me tultiin. Samunkaan. Siitä etu. Hyvä. No, uhu, maaliin sen. Miten se kuva? Miten se kuvaat? Mä tiiin. Musta tuntuu, että huijaa. Aika haastavaa. Joo. No sillähän tää vähän niinku yritettiin. Tuossa olisi mun auto kaatunut. No, ei tavallinen joustava. Tähän on tultu. Vinta. Omia. Suoritus kuitenkin. Vielä kerki ottaa mulle. Mä otin penskalla ja nyt on kyllä täällä. Yes! Käsin kosketeltava ja just ostanut autoja, ilmeisesti väärän autoja. Auton vika. Kyllä se menee vaan, kun osaisi ajaa. Bonus suoritettu. Voit ottaa reposition edelliselle portille. Pahavani paki! Tätä en ole ikinä nähnyt. Reposition! Aja nyt maaliin. Siellä käy. Niin se on kyllä. Se on pohja. Hyvin tulee. Come on. Ei maasta kiikku, ei takana. Ei, käännä nyt. Vittu! Varo molle! Ooi! Puolet moo. on jumissa. Muistas oikeat napit. Nyt, joo. Suoraan. Anna tulla suoraan. Ootan nyt kun mä mietin, että nappi mulla on päällä. Hyvä. Mitä hittaa? Juuri oikein. Oli hyviä aina. Yksi pakki, -2,9. No vesi mun idea. No Samulla on semmonen 1000 tuntia varmaan noilla niin, pro-autoilla. Että... Se siinä just on. Näkyy kyllä. Oho. Sattelisi vähän. So, the long weekend is now done and I managed to drive with Oskari from Ii to Tampere, almost 600 kilometers after the competition. Clock is now 4 AM in Monday morning and I'm pretty much ready to go to sleep. But yeah, the competition was really good and the whole weekend was really good. Yesterday, in crawling, in the Northern Finland crawl tour, we had the first competition, and in performance scale I took the victory, Saku was second and Oskari was sixth. And in pro class I took the win, Saku was second and Oskari was fourth. And me and Saku had a really good and tight, even competition. And we all are pretty pleased about the results of the weekend. But right now I'm so tired, so I have to go to sleep. But these vlogs will continue soon, because after just 5 days we are in Helsinki for the opening round of Finnish National Series for crawlers and scale. I'm actually doing scale also, so that'll be the next event for me and for Pertti and Topi. They are also coming. So I think we'll see you there. Right now I'm so ready to go to sleep. Cheers. Thanks for watching all the episode.